Mitä sinä täällä teet? Ai, oletko sinäkin tullut katsomaan sitä Barbie-elokuvaa? No, mennäpä se katsomaan. Au. Onks kelleen noin paljon apua? Äkkiä sai aamupalaa. Adeli, mitä kello on? Et sä voi tulla seikytellä. Ja kello on niin paljon, että sun pitäisi olla ihan kohta koulussa. Okei, mä menen herättää kaikki muutkin. Huomenta! Julius, herätys. Mennään Julius aamupalalle. No. Nam. Tästä sullekin vähän ruokaa. Ja kuinka paljon Julius haluaa? Sä oot niin iso poika. Väh. Sitten vielä tähän kohdelle. Tässä teille ruokaa. Ai niin, isi ja äiti. Voi. Herätys. Iskä. Äiti. Herätys. Kulta. Mä oon tehnyt kaikki ruuat valmiiksi ja kello on jo niin paljon, että nyt pitää ihan kohta olla koulussa. Iskä, mitä sä teet? Mä oon pissalla. Okei. No niin, nyt kaikki reippaasti autoon. Mä myöhästyt. Äiti, saaks mä please mennä omalla autolla? No okei, saat mennä. Yeah! Tullaan. On kiire joo, on kiire. Isi, ota aamupala mukaan. Nyt me mennään. Joo. Iki, auta mun vauvamobiili! Jee! Mä oon maailman nopein vauva. Tule auto. Yes. Okei, kaikki autoon. Mennään. Zip. Ei kouluun, ei kouluun. Päiväkoti. Zip. Zip. Bye bye. 6 tuntia myöhemmin. Kotiin! Ei mä en halua mennä kotiin, mä haluan mennä takas koululeikkiin kavereiden kanssa. Ja hitehe Batman tano, että te voittaa kaikki. Kukaan ei koskaan oota mua. Ja sitten se Batman voitti se jokelin. Okei, kiva kuulla. Mennäänpäs nyt. Ottakaa! Hei, mitä ihmettä, Iilis? Miksi meillä on kala sisällä? Häh? Liukas. Hei, oo varovainen. Joo, lässylle. Voi ei. Draamaa. Vai ei, Akopilla sattuuko? Mä soitan nyt 112. Haloo, 112. Okei. Hätäkeskuksessa sanottiin, että siihen pitää laittaa jotain kylmää. Ja he tulevat ihan kohta. Noin, tämä auttaa varmasti.
Piipaa, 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 piipaa. Mun käteen sattuu tosi paljon. Zip. Zip. Piipaa, piipaa, piipaa. Jaa, mäpä lähdenkin tästä töihin. Zip, zip. Kohde liikkuu vapaana. Toista. Kohde liikkuu vapaana. Mitä ihmettä? Kaikki yksiköt kadulla 15. Liikkuu, liikkuu, liikkuu. Zip. Mitä ihmettä, kuka sinne soittaa? Heippa kulta, voisitko sä tulla hakemaan tällä sairaalan pihasta? No, tuossa on vähän tilanne päällä. No okei, voi mä tulin. Zip. Zip. Voi ei, mitä lääkäri sanoi? No mä en oo lääkäri, mutta mä sanoin, että toi auto valuu mäkeä alas. Olkaa köyki. Zip. Ai, se elokuva taisikin loppua. No, mitä sinä pidit?